Tervetuloa V-Logi. Nyt alkaa ensimmäinen Viisanomaisen livekeikka 7 vuoteen. Let's show this day. Tästä V-Logista tulee legendaarinen, nimittäin Sonni Johansson tulee tähän näin. Se on kova jätkä. Nyt I'm happy. Mut siis siinä ei myöskään tarvii niinku olla. Moro! Mitä mies? Vitsi kun tupee sanoa, että Jönssin laajavalla niin perhe. Ihan pähkinöin. Mä kattelin, että te olette esiintynyt, mä tulin katsomaan. Kaikki tietää. Kyllä kaikki tietää. Kaikki tietää. Toi kaveri on niin iso legenda, että sitä isompaa legendaa ei ole. Mä niinku junassakin on edelleen. Mä tulin yhdessä vaunussa, oli tuota... Mä olin joku 7 tuota Separi TV harrasta fania, niin Separi TV ja Juhansson, ne on vähän niinku Lokkan laade. Meikä on vähän huolestunut, kaikki muut on ehtinyt reenaamaan. Nada. Jannin kanssa luettiin kässäreitä, oli vaan ihan blankko mieli. Miten mä voin joskus kirjoittaa näitä sketsejä, me muista sanaa. Ova se. Jannin kanssa käytettiin tuo automatka todella treenaamiseen. No onneksi nyt kerran luettiin siellä Truutin toimistossa. Me tehtiin kaikkea muuta kuin... Tehdään silleen, okay, niin kaikilla on hyvää mieltä. No niin ei tarvii kenenkään tehdä mitään tuhmaa. Kellekään. Elä. Sanot jotain. Hissin henki. God. Hei anteeksi, mutta mulla on vielä vähän selvittämättömiä ongelmia, niin joo. Täällä vielä rullailla tällä joo. Hetken. Niin, tota... Hei hei. Ei vaan tässä lukee ihan selkeästi. Ei, ei luekaan. Ei tänne mennykään. Siivouskäynnissä. I'm out. Josko ne on se meidän huoleen? Sori, se on kiitos. Ai kauheita, kun sua saa hävetä. Tästä ei tuu mitään, tää on ihan perseestä. Tää ei nyt lähde ollenkaan me reenaan, että ensimmäistä kertaa mulla on kaksi pitkää sketsiä heti siinä alussa. Me musta mitään. Ollaanko me pääesiintyjiä vai lämpäreitä? Mitä Pissiin? Mä oon pääesiintyjä viimeisenä. Vähän kuumottaa. Ehkä me ollaan sen takia siellä, että ne ajattelee, että se on hyvä laittaa meidät sinne loppuun. Niin kuin, että ei liikaa näy. Että on jonkun virhe, että me ollaan täällä. Ei tarvita. Fuck. Pitkät kalsarit, merkkiä pimeeksi. Mitäs koko ajan kurvatat verkkaa? Jos se live show ei mene hyvin, niin meikä vaat verkkaa sinä. Tosissaan Mikinin kanssa ollaan täällä. Ikkunahytti. On varmaan ensimmäinen kerta, kun on ikinä laivalla, missä on ikkunahytti. Aika magee. Meikäläisen tuu. No anyways, nyt alkaa se live show. Meillä on nyt 3 tuntia aikaa laittaa setti kasaan. Nyt on kaikki ensimmäistä kertaa yhdessä. Nyt pystytään treenaa. Aika piukka rypistys. Jännä nähdä, mitä tulee, koska ei yhtään tietoa, että toimiks tämmönen livenä ja sitten, että mitä se yleisö dikkailee meistä, koska näytti vähän semmoiselta, että haiskahti, että kaikki ei ihan tiedä, mikä on Viisanni Mafia. Ollaan klubhuen takahuoneessa, eli backstagella. Kohta lähdetään testailemaan, että miten toi live show taittuu tonne lavalle. Yeah.
me tiedämme hetkinen karvalakkiin, kyrvän tuppiin, korvanappiin, niin että täällä on kuulemma tänään kuulemma, kannattaa. Jatko! Jani! Jankan tapakara! Käytin tuossa reenin läpi. Ihan varmaan hyvin menee. Kai ne muistaa ne jutut siinä läpi. Aika kaos. 5 minuuttia kästi niitä, missä valheenpaljastuskunnan. Tää on niin vitsi kuumottavaa, kun ei tiedä yhtään, että toimiiks nää sketsit. Miten tietääks tuo yleisö meidän sketsejä. Tää on jotenkin niinku semmonen niinku... Tää on jotenkin niinku... Mut me tiedätte, että tää tulee räjäyttää mieleen, mut silti tää tuntuu nyt aika sikaa pahalta täällä näin. Et nyt se vaan pitää hypätä tonne. Mut sinänsä ollaan onnellisessa tilanteessa, että meiltä ostetaan live-show, vaikka me ei live-showta tehäkään. Ollaan jännä R. Kuinka paljon saa jännittää? Paljon jännittää. Jos tää on niinku minimi ja tää on maksimi, niin tän verran. Ai aina maksimi. Joo, aina maksimi. Tosi kaikki! Ja hei! No. Yes, yes. Janne tuli alia aikaisemmin. Piti mennä mikään muukin. Mutta eikö tässä pitänyt olla vähän impro? Joo, joo! Miten pitkä se akuota taakkeen tehi? Mitä se on tämän kerran näin? Okei, itse asiassa kuka on viisamakkeja tai mikä se on? Okei, ei kukaan! Mieltä sä on? Minä näin siellä, olen käsivillä täällä. Tää seuraava sketsi, niin tää tulee kaikille teille, keillä olette tyttäriä. Nimittäin tästä voi ehkä ottaa vinkkejä, millä tavalla voi hoitaa tämän seuraavan keissin kotiin. Tai ei välttämättä kotiin. Katsotaan. Istu alas ja ota raamia sämpyläsi. Ha! Kiitos, en voi syödä sämpylä kuitenkaan. Istu! Tämä on perversi jätkä siis. Mä tässä syö aamiaista ja se tulee tänne selittää, että sormet tuoksuu silliltä ja suklaapuuralta, siis aivan käsittämätön. Mitä? Siko? Tää oli kyllä tässä. Kai sä, Markku, ymmärrät, että valehtelu ja pirukkusen juominen on vasten Jumalan tahtoa. Mitä minä sanoin? Vettähän se vain on. Kyllä, ennen. Sinä haisit pahaa. Ja toiseksi se on ihan krapari täällä töissä. Ja kolmanneksi viimeisen 5 vuoden aikana. Kuinka monta romanttista edellistä on tehnyt minun kohtaan täällä keikkatyömaalla? No en yhtä. Oli se tässä? Vai käydäänkö vetää vielä alkoon? Käydään vetää vielä loppu semmonen syystä. Etsi joku meidän veden käsillä sillä systeemillä. Etsi nähny? Etsi kattonu edes rundu? Näin, on. Mä vedin 2 isoa rundia siinä. No, ja ekalla. Yhtään treenaamatta, moneen vuoteen, kertalaakas. Ja siinä oli se idea, että me kämmään. Noniin, sit se lähti menemään, olivat. No, vedetään. Se vähän ehkä meni se idea, mutta porukka taputti. Mikä me jää? Vettä. No, onks sulla se avaa? Eikä sulla oo. Mikiri. Joo, siinä pistettiin livekeikka nippuun. Nyt ollaan täällä vähän rentoutumassa hytissä, ehkä käydään tuolla vielä iltaa viettämässä, mutta on silleen niin kuin mielenkiintoiset fiilikset, koska siinä oli vähän niin kuin haasteet, että se yleisö oli aika kaukana, niin me ei itse kuultu lavalle, että miten se reagoi, mutta
ainakin mitä itse ponjas, niin ponjas, että pitää saada vähän niin kuin nopeampaa rytmitystä muuteltua pikkasen eri tavalla. Mutta kyllä se siitä sitten, niin kuin, mulla on fiilis, että tätä pitää kehittää, tätä live-sektoria. Ja tätä oli hauska tehdä, tätä oli tosi erilaista tehdä mitä normaalisti, joten tässä varmasti riittää haasteita ja se on tosi mielenkiintoista. Jäähän nyt pikkasen odottavalla fiiliksellä, että miten tää live-ura tästä menee eteenpäin. Mutta huomenna pistetään nimiä papereihin ja hengaillaan tällä laivalla ja tsekkailla juttuja. Hei, mä laitan linkit tuohon alapuolelle, niin Jannin ja ton Karon YouTube-kanavi, niin voitte käydä tsekkiä tsekkana, nimittäin hauskoja mimmejä myös omilla YouTube-kanavilla suosittelen seuraamaan. Mutta nyt ei muuta kuin kuten niitten ja näkyy huomenna Ruotsin laivalla.